Alkoholpullothan on tämmöisessä... Ai jaha, taitaa olikin täällä. Kyllä on minun parempi. On. Mutta nuorille tullut ereys sitten jos... Ereysko? Niin, ja se on sulle tullut parempi. Ei se varoista, jos se lähtee kävelemään. Tää on yhtä vaikeaa. Vai vaihdetaanko vielä? Ei, mutta meillä joutuu aukaiseen, jos on vaihdettu. Jos minä aukasen. Sinä sai kyllä tommosen. Ai. Oho. Eikö sä tuu suuhun? Karvat menee suuhun. Se on niin vanha jo, että ei arvoisi selviä mieltä. Oliko Hilkka samaa mieltä? Hyvä. Voi minkä se sai, voi hyväni. Mulla on varmasti komeempi täällä. Oiskohan minun komeempi? Voi, tämmöisen se sai. Ja pullo oli tossa sitten pystyssä. Se on melkein tyhjä jo. No niin. Kuinka sinun kanssa käy nyt? Oli hyvä, etten minä ottanut toihan oli niin pieni pullokin, että eihän tossa mihkään ollut tommosessa pullossa. Voi perhana! Kyllä on samanlainen. Mitä nyt tehdään? Parannuspäivä. Kyllähän tässä jäsen. Joo, anna mennä. Sydänlääkettä. Sinä tässä sen sanoit. Joo. Otat nyt niin, että naamarikin pyörää. No niin. Se on tyhjä. Tää on vaikka sinulle. Voi. Kun se on tyhjä kerran. Niin. No niin, mutta eiköhän me saada vähän vielä